Nykynuorison lempitanssia ovat disco, jytä ja beat-tanssi, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan disco-fiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, taakse suoraksi, kädet alaspäin, taakse suoraksi, kartiat liikkuu ja taakse suoraksi, kädet alaspäin. Tämä onkin tärkein perusliike diskotanssi. 1, 2, 3, astake, liike on disco. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, astake, siul. 1, 2, taakse suoraksi, kädet alaspäin. 1, 2, 3, astake, siul. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, vastaakse sivulle, friskot alas, taakse sivulle, friskot. Disko musa, taakse, disko musa, sitten avon yhden, disko musa, enpäin, disko tam, disko musa, taakse, disko musa, mikä on disko, nämä liikkeet, tarvitsemme vaan disko musa. Come on.